alueelle sisällä. Onks se huono? No oliko se niin, että sinne menee ensin? Joo. Joo, punainen seis. Antaa sinisen mennä meidän ohitte. Sitten lähdetään perään. Mä voin ottaa. Ykkönen D4:llä. Jäädään johonkin tähän. Pidetään vaikka joku jono tässä kasassa. Punainen seis. Mun pitää lähteä. Kilo vitosille tilattu heitintä, elikkä voi vittu ihan nenä, että Riku ottaa Riku otti osuma. Mut miksi? Kuoliks sillä Olipa hyvä heittimen tulta. Miksi? Miksi tää tilattiin siihen? Otitko granaatista? Otin, haavoituin ja kuolin. Miksi sitä tilattiin siihen? En mä... Kuka tilaa? Ei ollut ensimmäinen tässä tehtävässä. Kilo vitoselle. Niin, Katoin karttaa ja totesin, että kilo vitonen on 10 metrin päässä. Miksi? Siihen varmaan kuoli... Ei se itse asiassa taas tainnut kuolla. No, ainakin... yllättäen vittu meikäläinen kuolee. Yllättäen. Ykkösestä kuoli ainakin ryhmänjohtaja. Vittu. Miksi? Vitun bussipysäkkiäkö ne tuhosi tossa? Siellä on vielä Putin elossa siellä takana päin. Putin tulee selkää kohta sieltä. Mutta miksi? Putin menee korjaamaan jonkun PTR:n tuolla. Tulee sitten sen esillä. Niin. Mä en ryhmästä kuoli kaikki tohon vitun keskityksen. Yllättäen vittu Riku kuolee. Jaa, no niin, yllättäen. Ei, kyllä mäkin Riku kuolin kyllä. Vittu, vitun väki saatana.